No niin, morjesta Sampo. Missä me tällä kertaa ollaan? No niin, morjesta. Tänään ollaan Axopar 45 XC Cross Cabin ja kolmepuolikasta V10. Tää on meidän lippulaivamalli Brabus Performance Linella. No niin, ihan mahtavaa. Tää on semmonen niinku, katteli vähän speksejä, niin 10 senttiä alle 14 metriä pitkä ja Kyllä. 11 senttiä päälle 4 metriä. Ja eikö se paino ollut jossain 7 tonnin kieppeillä? No 7700 ilman koneita, että mennään sit sinne vähän vajaa 10 tonnia koneiden kanssa. Et se menee niinkin ylös, että se oli sit vähän kuivapainon tyyppinen, mitä Juu, että ilman koneita, että siitä riippuen, että ottaako millä koneella, että venettähän saa 425 tai sitten 300 tai sitten tällä 3 puolikkaalla, mikä on sitten isoin niin kuin konevaihtoehto, mitä tähän saa. Nyt huomaa tässä näin, kun ollaan tälleen sisällä, sää on tämmönen niin kuin tänä kesänä on ollut, niin nythän tää koppivene on erinomainen ja tuossa ulkona tarvii takkia, mutta täällähän voi sitten vaihtaa tähän ihan kesäiseen asustukseen. Tää on kyllä siitä kiva, että tää keli ei nyt haittaa tätä touhua ollenkaan. Kyllä, ja sit jos pilvipeite alkaakin rakoilee jossain kohtaa, niin nopeastihan tän saa sitten. Tässä on niinku yli metrin kokoiset sivuovet ja kattoluukut ottaa auki, niin sittenhän tää on jo taas ihan niinku avoveneen tuntunen. Joo, no se on just näin, että voidaan availla niitä luukkuja sit myöhemmin, mutta tällä hetkellä näyttää keli siltä, että kivempi olla täällä olohuoneessa vaan sisällä. No niin, eiköhän oteta vene liukuun. Otetaan vene liukuun. Ja se mikä on 45 Axoparissa niin ihan mainitsemisen arvosta on se, että tää on pitkä ja iso vene, mutta käyttäytyy pitkälti hyvin samalla tavalla kuin Axoparin muut veneet, eli ajettavuudeltaan tää on pitkälti täysin samanlainen kuin 29 ja 38 Axopari. Et vaikka runkopituus on pitkä ja leveys on sitten kasvanut, niin ajettavuudeltaan nämä on hyvin samanlaiset veneet ajaa. Joo. Niin kuin satama-altaassa kuin sitten vähän kovemmassa kelissä täällä ulkona. Joo. Ja suorituskykyhän riittää. Et nyt meillä on vauhtia 28 solmua ja no vähän riippuen konevaihtoehdoista, niin tää kuluttaa semmosen vähän päälle 4 litraa meripenin kulmalta näillä 3 puolikkailla koneella pikkasen enemmän kuin noilla 400 niin millä on otettu noin kulutuslukemat. Joo. Mut nyt nähdään, täällä on aika hyvin keliä. Tälleen kun yrittää napata niitä videolle, niin ei näytä miltään, mutta kyllä tässä kyllä tää on jo aaltoa, voin kertoa. Ja kun sen tässä on vielä sitä massaa ja sitten se jyrkkä V siellä, niin tää ottaa kyllä aallot käsittämättömän hienosti. Kyllä. Sieltä tulee nyt yksi iso aalto. Niin tähän vastatuuleen niin 46,5 on se huiput mitä se ottaa, mutta yllättävän nopeasti se ottaa noin kolmella koneella sen niin kans, että Joo. kyllä se tämmöisen 45-jalkaiseksi niin ihan tarpeeksi
hujakasti kulkee. No todella joo. Kyllä. Riittää. Joo. Just näin. No niin, mihin me nyt ollaan oikein saavuttu? No niin, ollaan Helsingin Lauttasaaressa Hoskilla HSK Venesatamassa, missä on 13-16 päivä, eli tämän viikonloppuun torstai-sunnuntai, niin uiva venenäyttely, missä muun muassa tämä 4-5 aksopaari on tosiaan esillä. Sitten meillä on muuten niin uutuus 38 XC Cross Cabini. Sitten löytyy 29, niin kaikki, CCX, Santoppi ja sitten Cross Cabini. Ja sitten löytyy vielä lisäksi niin 25 Cross Toppi meidän laiturilta. Ja tossa se oikeastaan rakentuukin meidän laituri. Et meillä tulee tollanen vaakatasoon niin laituri ja sitten siihen tulee kulkusillat ja siinä on kaikki aksopaarit pitkälti esillä. No niin, no tää kuulostaa ihan mahtavalta ja hei, messut on tosiaan nyt aika lähellä, niin eiköhän me nyt arvota muutamat messuliput tässä. Juu, arvotaan ihmeessä pari lippua, niin, no niin. pääsee katsomaan aksopaareja. Joo, eli jos haluat osallistua siihen arvontaan, niin riittää, että kommentoit jollain tavalla tätä videota. Niin mä ennen messujen alkua sitten, odotas nyt, ne alkaa torstaina, niin keskiviikko illalla sitten ennen 24, niin eli silloin torstai-aamulla tietää sitten viimeistään, jos ei puolelta yö ole katsomassa, niin saiko liput. Eli suoritan siihen mennessä kommentoiden kesken ja saatan tehdä arvonnan vasta aamulla, et en ole itse vahtaamassa siellä. Mutta eli kannattaa kommentoida ja kannattaa tietysti lähteä myös messuille katsoa paikan päälle tätä venettä. Ja mehän nyt tietysti tässä videolla vielä, niin totta kai käydään tilat läpi myös, jos se paikan päälle pääsee. Kyllä, just näin. Just näin, mutta sitten jos haluaa innostua oikein tästä, kun käydään tilat läpi ja haluaa tulla livenä oikein testailemaan materiaaleja ja muuta, niin se onnistuu sitten nyt viikonloppuna. Kyllä. No käydään tässä kohtaa vähän vielä, kun ollaan vesillä näin, niin näitä varusteluita läpi. Eli siellä on joystickia ja Kyllä. Mä luulen muuten, että aika monia kiinnostaa, jotka ei tiedä. Osa tietysti tietää, mutta kun tässä on 3 moottoria ja vaan 2 kahvaa, niin mites tää toimii? Niin, no keskimmäinenhän sitten kun käyttää joikkariin, niin sehän on niin kuin periaatteessa se ei sillä tavoin käy. Niin kuin sitten totta kai se on käynnissä, mutta siinä ei niin kuin vaihde pelaa, että se on vaan vasen ja oikea, mitkä siellä tekee sitten työn. Joo. Et näin se toimii kolmekoneisessa. Joo. Ja tosiaan tässä huomasi heti, kun hyppäsin tässä ruoriin, että moottoreissa alkoi trimmit toimimaan, eli trimmiautomatiikka on päällä ja toki tietysti sen saa myös pois, jos haluaa, mutta voi pitää automatiikalla. Kyllä. Näin on ja se on itse asiassa aika mukava toi ratti. Siinähän on normaalistihan on totuttu esimerkiksi keulapotkuria käyttämään niin tämmöisestä jostain joystickista, niin tässä se on tuossa ratissa niin nappina ja oikeastaan siinä on trimmilevyt on myös siinä ratissa ja sitten plotterin käyttökytkimiäkin löytyy tosta, niin se on aika käteväni ajossa. Joo, ei semmonen havainto, että tosiaan keula ei kyllä paljon noussut tossa. Ei paljon nousee. Näkyvyys säilyi niin kuin koko ajan kyllä oikein hienona. Kyllä. Ja se on nopeasti tää 40 solmussa se vauhti, että ei kauan nokkatuissa. Joo. Ja hiljainen on äänimaailma kyllä, että nyt on tietysti vähän on aallokkoa tässä näin, niin vähän semmoista pientä irtotavarat pitää ääntä, mutta Kyllä. Et tietysti tänään on vähän tämmönen niin perinteinen uivan tuuli, mikä meinaa nyt joka vuosi melkeinpä olla, niin se on alkanut nyt ilmeisesti tänään jo maanantaina, niin joo. on vähän tuulta.
nytkin jo vauhti on semmonen 30 solmua, niin nätisti menee. Kyllä. Jees. Huomaa. Joo, kyllä on niinku, voi vetää kyllä, että on tosiaan niinku, on 45 jalkainen ja todella nätisti kääntyy. Että, Joo. ja loogisesti, että on kyllä. Ajo-ominaisuudet pysyy kyllä nättinä, joo. On kyllä niinku sanotaan, että ajettavan oloinen vene kyllä. Et nyt ei ole niinku semmoista matkavene-fipaa. Että Just näin. se näkyvyys tosiaan täältä niin tosi hyvä. Et noi on aika pieniä noi pokkaukset tuolla. Et Juu. kaikki alle on, että tommoset pienet laivat, niin ne ei jää mihinkään katveeseen. EU-katvealueet on pienet, että samaten nyt sitten kun peruutellaan rantaa tai muuta, niin on kyllä hyvä näkyvyys. No niin, nyt ollaan laiturissa, niin eiköhän vaan katsota ennen kuin toi sademyräkkä tuolta iskee, niin just näin, mitä täältä löytyy. Katsotaan, eli nythän tää on tosiaan varustettu Brabus Performance Linella, mistä tulee kolme puolikasta V10-konetta. Ja sitten senhän saa tosiaan niillä kahdella 425 V10 tai sitten 300, niin kuin oli puhetta, että niitä on jonkin verran Suomessa tällä hetkellä. No, takanahan on tää aft-cabinin sunbedihän on siis massiivinen, tosi massiivinen. Siinä on 3-4kin oikeastaan tosi mukavasti viettää aikaa. Ja aksoparin tyylisesti takana tässä ja tuolla fenderboxien päällä on istuinpehmusteet, eli antaa myös tilaa sitten isommalle porukalle viettää tässä aikaa tässä takadekillä. Ja sitten tässähän oli niitä vaihtoehtoja, että tässä on nyt on tosiaan tää aft-cabini ja sunbedi päällä ja tänhän sai ihan tyhjänäkin tilaa. Kyllä, jos tän haluu ihan tyhjänä jonkin vähän Miami Vice-tyylinen kalavene, niin se onnistuu myös, tai sitten U-sohva on myös mahdollinen, tai sitten pelkkä penkki. Miten nämä kylkivaihtoehdot nyt? Eli saa joko täältä wet barin, mikä on tässä, eli sieltä löytyy nyt sitten syvä jääkaappi ja sitten täältä löytyy hana. Niin joko tällaisella moduulilla ja sitten täällä on vielä sitten pieni säilytystila fendareille ja sitten toinen vaihtoehto, mikäli tätä moduulia ei halua, niin sitten tänne toiselle puolelle on speksattu ihan perinteinen fenderboxi, mikä on sitten kyllä tosi reilun kokoinen, että sinne saa harjat ja muut systeemit sitten. Joo. Ja kaikki nämä on varustettu kaasujousilla, eli ei tuu käsille sitten. Joo. Tuolla on vielä takakannen suihku tulee tuolta alta. Joo. Noin. Ja tää on tosiaan tämmöstä tasasta tilaa tänne tää uimatasolla asti, että tässä ei ole mitään porrastusta. Et huomasin tossa kun kuvaili, että piti ottaa muutama askel taaksepäin. Kyllä. Ettei tuu vesi jaloille sit kun peruttaa kovassa alkos. Ei, et sitten ainoa mikä löytyy, niin tuolta laidalta on yksi askel sit tuolla niin tonne etukannelle, mutta muuten tää on ihan yhtenäistä tilaa. Sitten täällä on vielä kätevät tällaiset pienet luukut, mihin saa sit
esimerkiksi kuivumaan jotain tai sit just jotain pientä laitettua sinne, niin jos on vaikka tässä sunbedillä viettämässä aikaa, niin saa tonne jotain. Siellä on vielä sitten peruutuskamera, niin se on hauska yksityiskohta, mikä tästä löytyy. Kyllä. Jees. No sitten se, mikä nyt on tietysti ihan hienoa, niin tässä veneessä on nämä kääntyvät platformit. Ne ei ole tarkoitettu niin sanotuksi sellaisiksi, mitä nyt on nähty tosi paljon sellaisia terasseja, uimaplatformeja, tämmöisiä, mitä nyt on muun muassa 38 on ne activity-platformit lisävarusteena, mutta tää on siis ihan puhtaasti tarkoitettu tämmöiseksi istuintilaksi, mikä on sit tässä. Eli nimenomaan niin mä näytän, eli täältä kun sisältä avataan toi toinen ovi. Joo. Noin. Niin nyt sitten, jos tässä ollaan, niin osa porukasta on tässä ja sit osa porukka on siinä, niin aika makealla systeemillä niin pystyy myös olemaan sitten ulkona istumassa siinä sivulaidan päällä. Et se on niinku ideana tässä. Ja tää on siis todella kätevä systeemi tää, että saa tosta edestä auki, taaksepäin ja takaa auki eteenpäin. Tää on semmonen vähän niinku laiturimoodi sit tässä. Kyllä. Ajaessa toistepäin. Just näin. Ja nämä on oikeasti leveät nämä kulkuväylät tässä, mistä tullaan sit sisälle. Kyllä. Ja korkeuttakin tässä on, että... Juu, täysseisoма, mä oon 190 senttiä pitkä, niin tässäkin kohdassa niin täysseisomakorkeus on, että joo. Se kyllä säilyy koko täällä kabiinissa tässä salonkialueella. Ei mennä vielä sisälle, käydään katsomassa sitten keula. Ja tässähän on koko matkalta, niin tää on hyvä niin levyinen ja sitten tämmönen pieni askelma vaan tänne. Ehkä semmonen 20 senttiä suurin piirtein. Ja sitten laiturille, niin tässä on vielä yksi tämmönen askelma, että siitä pääsee hyvin nousee sitten tästä kuskin puolen penkistä, kuskin puolen ovesta, niin sitten laiturille. Joo. Ja sitten sama juttu täällä ylhäällä, että tästä saa kiinni ja se ohjaa myös sadeveden sitten täältä reuna. Kattoluukku ei nyt tällä videolla jostain syystä esitelty. Se jäi nytten Suomen kesä. Joo, just näin. Mutta tosiaan saa siis koko salongin alueelta niin kattoluukun auki. Se on kaksiosainen kattoluukku, eli siinä on etuosa ja sitten takaosa erikseen. Joo. Sitten tässä on vielä päällä jo sunbedi, missä voisit olla, ja sitten tässä on tämmönen etusohva ja sitten vielä keulassa niin pieni istuintila, missä pystyy sit istumaan. Tuolta löytyy ihan säilytystilaa ja sitten maasähköt on kanssa siellä. Joo, ja sit mä kattelin videoita tästä, niin mä voin kertoa, että tuon ankkurin saa semmosena piiloankkurinakin tuolta, että se menee sähköisesti piiloon, että se ei törrötä tuolla ollenkaan. Kyllä, niin sanottu katapulttimalli. Joo, kyllä. Sellainenkin löytyy. Just näin. Ja sit siellä on vielä etupuolella niin vielä sit vielä lisää. Sen saa niinku kokonaisuudessaan avattua. Ja siellä on sit myös tähän keulaan tuleva pöytä on siellä. Joo. Nyt ei kyllä tällä videolla aleta virittelemään. Alkaa tulee mieli jo mennä tuonne sisäpuolelle. Kyllä. Täällä on aika karu ilma. No, voidaan otetaan tonne vähän. No tietysti videolla tää näyttää ihan tyyneltä, mutta... Just näin, mutta kyllä tuolla purjeveneiden masto tujeltaa sillä tavoin, että... Joo, mennään sisälle. Kyllä. No niin, hyvä päästiin tänne sisäpuolelle sateesta. Niin. Tässä niin heti tulee tietysti vertailtua siihen 29, mitä käytiin silloin viimeksi ihmettelemässä. Niin tosi paljon niin samaa tässä näin, mutta huomaasin, kun koko kasvaa, niin tää on muuttunut tämmöiseksi U-malliseksi. Ja kyllä. Tässä mahtuu aika montakin näköjään ja tilaa on kyllä niin kuin täällä tosiaan, että sitä riittää. Ja tässä niin onkin tämmöisiä mielenkiintoisia kiskoja sitten tässä lattialla. Kyllä. Eli
ideana on se, että tätä pystyy pitkälti muovaamaan. Tuossa on keskellä toi tommonen pentterimoduuli, mitä pystyy liikuttaa, ja sitten tätä pöytää pystyy liikuttaa. Ideana se, että silloin kun pentteri ei käytä, niin se voidaan vetää ihan tonne noihin kuskinpenkkeihin kiinni, ja sitten taas silloin kun pentteri halutaan käyttää, niin sitten vedetään se näin. Ja totta kai silloin kun se on tonne puskettuna, niin silloin tähän jää huomattavasti enemmän tilaa sitten seurustella sitten niin kuin uusohva jutussa, että se on niin kuin siinä se idea. Joo. Ja sitten täällä näin, niin mikä on tässä kiva, että täällä niin kuin kaksi pariskuntaa aika kivastikin matkustaa jonkun vähän pidemmänkin retken. Tää nousee täältä hyvin samantyyppisesti kuin 29 ja 38, niin täältä tulee tää perinteinen luukku, mikä laitetaan tonne kiinni. Jees, eli täällä on kahdelle oikeesti mukava iso takakabiini, missä mahtuu kyllä hyvin nukkumaan, ja iso takaikkuna, mistä näkyy sitten koneet. joo, ja siinä näkee vähän tätä korkeutta sitten. Juu, kyllä. Tässä on ihan täys istumakorkeus säilyy, että sitten tässä on vielä tämmönen pieni pukeutumispenkki, missä pystyy sitten istumaan. Joo. Ja eikö tässä ollut nyt niin, että layouttina pystyy valitsemaan tähän niinku semmoisen U-mallisen? Että nyt tää näyttää selkeästi tämmöiseltä parivuoden ratkaisulta. Kyllä. Ja tää on nimenomaan se semmonen niin sanottu Suomi-speksi, eli monesti Suomeen halutaan enemmänkin tämmöinen tuplasänky kuin sit jotain istumatilaa. Et se on niinku tärkeää, että siellä pystyy myös syöpymään, jos tarve niin vaatii. Joo. Ja sitten tuolta löytyy vielä noin, niin sieltä löytyy sit pieni vessa. Se tulee vakiona ihan siis kaappina, mutta sinne saadaan varusteltua myös tämmönen pikkunen toiletti. Joo, ja nyt jos mä tehdään tämmönen, kun aina joku pohtii, että minkäs kokoinen tää on tää tila, niin joo, no tämmönen mä oon 176,5 senttiä, niin tämän verran tilaa, että ehkä 2-metriselle tää voi olla aika nafti. Kyllä, että se on niin kun tavallaan haluttu mahdollistaa, että on kaksi vessaa veneessä. Et siitähän tietysti sitten isompi vessa löytyy tuolta sitten tuolta keulasta. Että. Noniin, no mutta eiköhän mennä kattoo keulaan. Kyllä, mennään kurkkaamaan sieltä. No niin. No sitten sieltä kun painaa tosta napista, se ottaa luka ylös, sieltä tulee kaasujousel, nousee noin. Yes, eli sitten tullaan tänne alas, niin täältä löytyy niin sanottu master cabin, eli täällä on pitkä parivuode, missä pystyy nukkumaan, ja sitten on paljon tämmöistä ihan yleistä tilaa, ja sitten siitä löytyy tosiaan tommonen pieni istuin, missä pystyy sitten vähän laittaa vaatteita, ja siellä on vähän vaatekaappia tai mitä nyt sitten ikinä, ja sit siinä on vielä vasemmalla kanssa, niin vielä sit lisää säilytystilaa, ja sulakekaappi on siellä. Ja sitten nämä on itse asiassa aika kätevät no voidaan mennä kohta siihen, että mihin näitä käytetään. Eli siis nyt sitten täällä on tämmöiset 2 isoa ovea molemmin puoliin, kun täältä painaa napista, niin pystytään työntämään nämä ylös kaasujousia avusteisesti. Niin nyt meillä olisi sitten tästä kabiinista niin hyvä kulku tonne ulos, ja sitten tähän saa tämmöiset klaffimuotoiset astuinlaudat, mistä pääsee sitten hyvin kiipeämään tonne keulakannelle sitten. Joo. Sitten sen saa tuolta hyvin kiinni tuolta, noin kun vetäsee, niin noin.
Joo, ja tosiaan tää seisomakorkeuspuoli, niin tässä mahtuu pidempikin kyllä seisomaan ja Kyllä. tulee tännemmäs, niin täällä se sitten tietysti vähän madaltuu. Kyllä, kyllä. Niin ja nythän tässä on tämmönen tää keulapeti, niin tässähän oli kans jotain vaihtoehtoa. Kyllä, eli joko sen saa tällä niin sanotulla travel-versiolla, mikä on tässä, jolloin tuonne sängyn alle tulee säilytystilaa tuolla ja sitten tuolla. Ja toinen vaihtoehto, mikä on niin sanottu lounge, milloin siihen tulee semmoinen kääntyvä patja, milloin tässä on niinku ikään kuin enemmän sitä istuintilaa. Et nyt tää on enemmän semmoinen, niin kuin puhuttu, niin Suomi-speksi, missä on niin kuin tätä nukuttavuutta ja asuttavuutta enemmän, kun taas sitten ehkä Välimerelle ja tonne tärkeämpi on se niin kuin päivähengailu kuin sitten se nukkuminen. Joo. Ja sitten tietysti tärkeä juttu täältä, niin täältä löytyy nyt sitten se kunnon kokoinen WC-tila. Kyllä. Ja tää on nyt varustettu sitten ihan suihkulla. Ja pystyy suihkut ottamaan ja tommonen pieni suihkuseinä siinä ja vähän peiliä. Kyllä, siellä on ihan hyvät tilat sitten niin kuin ihan siis jos tekee pidempääkin matkaa, niin on kyllä hyvät tilat. Joo, ja se seisomakorkeus täällä, niin täällä on se sama tietysti kuin tossa, että täällä on hyvin tilaa. Joo, eli tämmönen keulahytti täällä ja tää on ihan asiallinen tää kulku tonne noin. Että hyvin maastoutuu tosiaan tänne. Noin. Voisi olla melkein, että kun nämä on tässä kiinni, tää sulautuu niin hyvin tähän tavallaan ohjaamoon tää ovi, että hyvä, että tää edes huomaa koko niin kuin alakäbiiniä tässä. Että. Joo, se on kyllä aika hyvin integroitu ja piilotettu siihen. Että, just näin. Että tuli niin kuin jossain vaiheessa, mä oikein aloin katsomaan, että olisiko pieni tavaralokero tuohon. Just näin. Hyvin tehty. Jees. No tämmönen vene tosiaan, Axopar 45 ja oikein paljon kiitoksia Sampolle jälleen kerran, että käytiin vähän merellä piipahtamassa. Kiitoksia, oli mukava käydä vähän ajelemassa tuolla sateisessa ja myrskyisessä Helsingissä, niin mikäs siinä? Joo, ja siis nythän niinku oikeastaan tavallaan mua ei harmita niin paljon tää sää, koska tämähän nyt edustaa semmoista, mitä tänä kesänä Suomessa on nimenomaan ollut. Ja juurikin näin. Tää venehän toimii tämmöisessä käytössä erinomaisesti. Se on just näin. Ja sit kun sattuu se yksi hassu päivä, kun aurinko paistaa ja tuntuu, että on vähän liian kuuma, niin sit saa kuitenkin katot auki ja sivuovet auki, niin sit onkin jo ihan niinku avoveneen tuntumaa. Joo. Ja siis kyllähän niin kuin aina kun tämmöistä hienoa venettä käydään vähän merellä kokeilemassa, niin herää katsojilla kiinnostus, että no minkäs verran tämmöinen sitten oikein maksaa? No joo, me lähdetään sieltä noin vähän alle 650 000–700 000 euron hintahaarukasta. Se on niin kuin alkain hinta. Joo. Ja sitten kun aletaan laittaa varusteita päälle, niin me mennään sinne vajaan miljoonaan, mutta ei kyllä nyt ihan miljoonaa, mutta ehkä ollaan siellä jossain 800 000 euron tuntumassa. Joo. Ja sitten siis varusteitahan tähän saa vaikka kuin paljon, että kyllä se sinne lähemmäs miltsiä saa sitten kipuumaan, mutta kelpo veneen saa 800 000 eurolla. Joo. Ja eikö se nyt ole niin, että te niin kuin näitä nyt täällä Suomessa myytte? Ja Kyllä. Eli Bike and Boat World, meiltä löytyy toimipisteet Kaarinasta, Turusta ja sitten löytyy Helsingistä, Lauttasaaresta. Ja tänne saa tulla Axopaareja katsomaan. Helsingissä meillä on pitkälti kaikki Axopaarit. Kannattaa soittaa etukäteen ennen kuin tulee käymään, koska meillä on niin ikään Lauttasaaressa vedesveneitä, sitten meillä on showroomisveneitä, mutta sitten meillä on vielä Keilaniemessä satamassa lisää veneitä, niin kannattaa soittaa ennen kuin tulee käymään, niin saadaan kyllä millä tahansa Axopaareille niin järjestetty näyttö. Hei, mutta puhutaanpa vielä messuista. Tietenkin uivassa, niin kuin tuossa oli puhetta, niin olette esillä, mutta missäs muualla messuilla pääsee näkemään? Juu, no meillä on aina Bike and Boat Worldin joku edustaja kansainvälisillä isoilla messuilla ja sinne on mahdollista sopia sitten esittelyjä. Me ollaan Cannesissa ja Düsseldorfissa edustamassa. Sinne voi kuka tahansa niin sopii treffit
ja käydään katsomassa vähän eksoottisempia aksopaarin malleja. Aatellen sitten näitä isoja avoveneitä, mitä ei Suomessa niin paljon ole sit näyttää, niin siellä pystytään sitten esittelemään niitäkin veneitä niin semmoisille, ketkä on kiinnostunut näistä isommista avoveneistä. No niin, ihan mahtavaa. Mut hei, oikein paljon kiitoksia, että jaksoit katsoa videoja, ja jos tykkäsit, niin pistä peukkua, ja kanavan tilaamistakin kannattaa harkita, koska sehän ei maksa täysin yhtään mitään, ja se tukee tätä kanavaa, ja me nähdään taas seuraavilla veneilyvideoilla. Se on moro! Morjes!